Otetaan selvää kaikista. Moottorivarjoliidossa lennetään laskuvarjoa muistuttavan kankaisen siiven sekä moottoroidun potkurin avulla. Lentäjä istuu valjaissa ja ohjaa liidintä erilaisilla käsi- ja jalkaohjaimilla sekä painopistettä muuttamalla. Laite painaa noin 30-50 kiloa ja mahtuu purettuna henkilöauton kyytiin. Suomessa lajin harrastajia on noin parisataa. Yksi heistä on Mika Virolainen, SM-mitalisti, joka kilpailee myös MM-tasolla. Lajissa on useita kilpailumuotoja, kuten lentosuunnistusta ja tarkkuuslaskua. Vauhdikkain muoto on slalom, joka kilpaillaan veden päällä. Kilpailijat pujottelevat yksi kerrallaan korkeiden ilmatäytteisten pylväiden ympäri mahdollisimman nopeasti. Kilpailu ratkaistaan pisteillä, joita saa ajasta sekä mahdollisista virheistä. Voittaja on se, jolla on vähiten pisteitä. Tässä on yksi aika vaativa tehtävä, eli tullaan radalle, kierretään vasemmalle, oikealle, vasen, oikein, vasen ja ulos. Yleensä yksi suoritus ja sitten vaihtuu. Joo, ja ne saadaan yleensä tietää niin kuin saman session alussa, että mitä tullaan lentämään, mitä tehtäviä. Joo. Ja sitten ne pitää opetella. Onko sulla tää ilmassa? Mulla on se tuossa polvessa. Okei, niin kuin karttana. Joo. Itse kilpasuoritus alkaa ja loppuu ilmassa, lentäjän kulkiessa ajanottoportista. Hankalinta moottorivarjoliidossa on yleensä suoritusta edeltävä lentoon lähtö. Osa lentäjistä käyttääkin liitimessään kolmipyöräalustaa, joka mahdollistaa lajin harrastamisen myös esimerkiksi liikuntarajoitteisille. Lajissa lentonopeus vaihtelee riippuen siivestä ja painosta. Slalomissa se on yleensä noin 45-50 kilometriä tunnissa. Vauhdin voi myös hetkellisesti jopa kaksinkertaistaa niin sanotulla speed-polkimella, joka vetää siiven etuosaa alaspäin. Ja silloin kun speedi on kytketty, niin silloin ei saa koskea jarruihin. Okei. Jos menee koskee jarruihin, niin sitten se siipi menee ruttuun ja taittuu ja sitten se ei lennä. Ja sitten mennään yleensä alaspäin. Ja slalomin tapauksessa sitten veteen. Joo. Ja sen takia me lennetään veden päällä, koska me käytetään sitä speedipoljinta. Ja maan päällähän se on hengenvaarallista käyttää sitä. Pelastusvarjon sijaan slalomissa tärkein turvavaruste onkin paukkuliivi. Laji on erittäin sääherkkä, lentäminen vaatii tyyneen sään, tuuliraja on 5 metriä sekunnissa. Auringon aiheuttamien lämpövirtojen takia lentoja tehdään yleensä vain aamuisin. Veteen joutuminen on silti osa slalomia. Slalomissa, kun me valitettavan usein joudutaan sinne veteen. Niin joudutaanko? Joo. Siis onko se ihan tavallista? Se oli viime MM:ssä oli 60 kilpailijaa ja 14 uimaria. Tervetuloa myöskin tänne Oittaalle, jossa SM-viikko on omalta osaltaan pikkuhiljaa laitettu käyntiin. Sää hellii, aurinko paistaa ja lämmittää. Toivottavasti se lämmittää myös vettä, sillä vaikka varsinaisia uintilajeja ei SM-viikon ohjelmistossa täällä Oittaalla tänä vuonna olekaan, niin kun urheillaan veden äärellä, niin se tarkoittaa, että aina silloin tällöin joku saattaa sinne veteenkin pulahtaa. Katsotaan kuinka käy tänään. SM-viikollahan on tänä vuonna 20 lajia ja niistä 2 on täysin uusia, joita ei ole koskaan aikaisemmin ohjelmistossa nähty. Ne ovat 3x3 koris sekä rock and swing tanssi. Ja sitten on tämmöisiä lajeja, joita on ehkä jossain toisessa muodossa nähty aikaisempina vuosina, mutta ei ihan viime vuosina. Ja yksi tällaisista palaavista lajeista on moottoroitu varjoliito ja se kisaillaan tuolla aika kaukana rannasta turvassa kaikilta ja hyvässä hengessä veden yllä joka tapauksessa. Ja se kisa lähtee käyntiin aivan tuota pikaa. Lähdetään seuraamaan ensimmäisiä moottoroidun varjoliidon slalomin SM-kisoja ikinä. Selostamo, olkaa hyvä.